Joo, tässä taas. Vankilat on aika ikävässä tilanteessa nyt maailmalla. Jos suljettu ympäristö, jossa on paljon ihmisiä, ja jos tauti, tämä COVID-19 pääsee sinne, no, se voi tehdä vähän ikävää jälkeä. Joissain tapauksissa eri, no, maat ja vankilat on ratkaissut sillä tavalla, että vapautetaan joitain vankeja ennenaikaisesti tai viivytetään niitä, ettei niiden tuomio lähteä alkamaan heti. Okei. Mutta sitten tulee vähän ongelmia siinä, että kenet vapautetaan. Tätä on näissä totalitarisissa maissa, niin ne vähän katsoo, että keitä tässä kannattaisi ensin vapauttaa. Turkissa. No, sillä on tärkeysjärjestys, kenet se vapauttaa. Tässä on tullut vähän tieto, että ne on vähän niin kuin gangstereita on vapautettu ennenaikaisesti vankilasta. Ja esimerkiksi journalisteja ja muita, no, jotka kertoo vähän mielenkiintoisempia tarinoita, niitä ei vapauteta, vaikka niiden tuomiot voisivat olla lyhkäisempiä tai muita. Täällä oli aika mielenkiintoinen tilanne, että eräs pahamaineinen mafiapommo vapautettiin äskettäin vankilasta Turkissa. Joo, tämä tyyppi oli vähän mielenkiintoisempi no, tapaus, että tässä oli jopa juttu, että hän oli niinku yksi niitä taistelijoita, jotka 70-luvulla ajoi Turkkia lähelle sisällissotaa ultravasemmisto ja ultraoikeiston välillä. Plus sitten nämä kurdien tapaukset ja muita vastaavia. Puhuttiin, että hän oli palkkamurhaaja niin 80- ja 90-luvulla jo, ja työskenteli Turkin tiedustelun laskuun sinänsä, että hän tähtäisi niin kuin vasemmisto ja noita pro-kurdiliikkeitä sinänsä, että tämä oli aika mielenkiintoinen. Hän myös toimi ulkomailla Kreikassa ja Libanonissa ja muissa vastaavissa, tähtäisi niitä Turkin vihollisia silloin. Eli tämä on aika mielenkiintoista sinänsä. Ja tässähän nytten hän oli useista murhista, hyökkäyksistä, rahanpesusta ja laittoman aseellisen ryhmän johtamisesta niin kuin pistetty vankila. Ja mainittakoon, hän kai, niin kuin teki kai sopimuksen, tämän, jos tässä nyt on uskomista, että hän oli niin kuin ex-vaimon murhaamiseen kai vähän tehnyt osallisuutensa. Eli tämähän on aika hauska kaveri sinänsä. Nyt hän oli 67-vuotias ja hänet päästettiin vankilasta pois. Eli no, aika karu tapaus sinänsä tässä vaiheessa. Tämä tyyppi päästettiin lähtemään. Ja mainittakoon, että hänellä oli niin kuin, hän päästi johonkin lomahoitolaan ja iso saattua ja sadoittain niin kuin hänen tukijoita, jotka antoi niin kuin sankarin vastaanoton ja niin päin pois. Mielenkiintoinen sankarivalinta, mutta vapaa maa kai, että no, itse asiassa ei. Joo. Eli tässäkään luulisi, niin kuin jotkut kysyvät, että onko tämä joku vitsi millä tavalla tehty, että tämä on niin kuin se armahdus tai muu vastaava. Tämä sulttani Erdoganin niin kuin parlamentti teki lain, että 45 000 vankilassa olevaa vankia päästetään pois, että voimme koronaviruksen leviämistä estää. Ja tämä on se, että vankilat on ylikuormiutuneita. Eli päästetään niin kuin tällaisia ihmisiä sitten vapaaksi. Joo. Ja ne ei takuulla poliittisia vankeja päästänyt vapaaksi sinänsä. Eli tämä on se, niin kuin se tärkeä. Ne tietää tarkasti, mitä tekee. Ja osa ihmisistä on nähnyt sen tilanne. Eli armahduksen saa mafiaan kuuluvat, mutta niin kuin reporterit, journalistit ja kansalaisaktivistit, ne pidetään vankilassa. Kato, mafia ei ole uhka valtion vakaudelle. Journalistit ja aktivistit ovat, ainakin Turkissa. No, kyllä se pätee yleisesti vähän muihinkin vähän totalitaarisiin maihin. Joo. Eli tämä on aika karua tilannetta, missä Turkki on nyt menossa. Mä oon jo puhunut siitä aiemmin, miten se on luonut niin pahoja vastakkainasetteluja siinä maassa. Eri osapuolet, ne ei edes halua enää keskustella keskenään. Ja
siinä aletaan käyttämään jo vähän väkivaltaa ja muuta vastaavaa, että se toinen osapuoli pysyy hiljaa. Kato, jos ei pysty muuttamaan mielipidettä jo toiselta, niin se voidaan ainakin vaientaa. Ja tässä tapauksessa käyttämällä vähän kovempia metodeja. Joo, ja sitten tekemällä tällaisia tuomioita ja laintulkintoja. Että ammattirikolliset, jotka on tehnyt aika karuja asioita, niin päästetään vapaaksi. Ja no, ne ihmiset, jotka on, no, uhkaa kai valtion vakautta, ei ammattirikolliset, ne pidetään vankilassa. Tämä ei lupaa Turkille hyvää, missä mennään. Mä oon puhunut aiemmin, että onko se ohittanut sen pisteen, että se ei pysty enää palaamaan takaisin sillä, että se äänestämällä, hei, tämä meidän nykyinen johtaja on vähän pimahtanut, vaihdetaan se. Se voi olla, kun vaalit tulee. Niin Sultani Erdogan ei enää luovukaan vallasta. Tai se pyrkii väärentämään äänestystuloksia, jota sen kannattajat sitten tukee sitä. Koska ne uskoo, että hei, nyt ne meinaa heittää vallankumouksena meidän johtajan pois, joka on oikeutettu tähän. Ja tämä propaganda on tehty niin kauan, että ihmiset uskoo sitä. Ja ne uskoo, että kaikki on vaarassa, jos ne niin kuin päästää toisen osapuolen valtaa. Ja sitten kun vallansiirtoa estetään, demokraattista vallansiirtoa päätetään estää aseen. Joo. Siitähän lähtee hemmetinmoinen sotku. Maassa, jossa on jo nytten hemmetinmoinen sotku jo valmiiksi. Ei lupaa hyvää. Tässä kaikki. Jatko.